tämmöinen. Noin, tuli myös virallinen ilmoitus siitä. Hei, mun nimi on Saija Malila. Mä oon Design Forum Finlandista, vedän meillä erityisesti kiertotaloutta ja muotoilua yhdistäviä hankkeita ja projekteja. Ja nyt tällä kertaa tätä tulevaisuuskestävää kasvun valmennusohjelmaa. Muutama käytännön ohje, jotka on teille kaikille varmasti tosi tuttuja, mutta erityisesti jos teidän oma nimi on nyt joku nimimerkki tai muuta, niin mä pyydän, että kävisitte vaihtamassa sinne oikean nimen, niin me pystytään näkemään, että kuinka moni ilmoittautuneista tuli paikalle. Ja sehän tapahtuu tuolta oman videoruudun oikeasta yläkulmasta kolmen pisteen takaa. Kun painaa, niin siellä alimpana lukee Rename. Ja muuten ihan peruswebinaaritoimintaohjeet. Chattiin voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja koko tämän webinaarin ajan, ja sitten lopussa käsitellään niitä. Mutta sitten muutama sananen vielä Design Forumista. Täällä on mukana ehkä sellaisia organisaatioita, joille me ei ole kauhean tuttuja. Niin mä voin kertoa lyhyesti, että me ollaan jo melkein 150 vuotta vanha suomalaisen muotoilun edistämisen voittoa tavoittelematon organisaatio. Ja meidän tavoitteena on erityisesti auttaa yrityksiä kestävään kasvuun, ja muotoilu on meidän apuväline siinä. Ja kun me puhutaan muotoilusta, niin me puhutaan siitä hyvin laaja-alaisesti kattaen strategisen muotoilun, kiertotalousperusteisen muotoilun, palvelumuotoilun ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja me ollaan nyt viimeiset vuodet keskitytty erityisesti vihreän siirtymän edistämiseen. Se on sellainen aihe, mitä yrityksillä voi olla vielä vähän kysymysmerkkejä, että mitä se tarkoittaa, niin ollaan tehty siihen liittyviä hankkeita. Ja esimerkiksi viime vuonna vedettiin tällaista Circular Design-valmennusohjelmaa, jossa oli mukana noin 50 suomalaista yritystä, ja osa heistä on tänäänkin linjoilla, mä huomasin, joten päivän aiheessa saattaa olla teille jo tuttuja elementtejä. Mutta nyt halutaan jakaa tätä oppia vähän laajemmalle yleisölle. Sitten tästä valmennuksesta vähän tarkemmin. Eli tämän vuoden valmennus on vähän laaja-alaisempi, tämmöinen tulevaisuuskestävän kasvun valmennusohjelma. Ja se on tosiaankin kohdistettu teille yrityksille. Ja tämä on nyt tänä vuonna tämmöinen kaikille avoin webinaari- ja työpajasarja, johon voi ilmoittautua just siihen osioon, mikä omalle yritykselle on ajankohtaista. Ja tämän tulevaisuuskestävän kasvun kulttuurin lisäksi, mistä me tänään puhutaan, niin muita aiheita tulee olemaan kuluttajakäyttäytymisen muutos, kiertotalouden liiketoimintamallit, tulevaisuudessa vastuullinen viestintä, miten se muuttuu Green Claimsien ja muiden vaateiden myötä, ja kiertotalouden tuote- ja palvelustrategiat. Ja tämä toteutuu nyt tämän vuoden aikana, ja tosiaankin kaikkiin voi ilmoittautua erikseen ihan oman mielenkiinnon mukaan. Ja te olettekin saaneet jo linkin ilmoittautua tämän päivän aiheen työpajaan, joka on sitten ensi viikolla torstaina, niin sinne voi käydä jo ilmoittautumista. Ja sitten onkin itse asiassa aika päästää lavalle meidän asiantuntija, eli Tinja. Ole hyvä. Kiitos. Mä ihan ensimmäisenä viritän tuon esitykseni tuohon, niin sitten voin keskittyä puhumaan sen jälkeen. Ja meitä on täällä paikalla kaksi tänään Franklista, eli mun kollega Minni Niiva mun lisäksi. Otetaan pienet esittäytymiset alkuun. Eli mä oon tosiaan Tinja Kivistö ja edustan Frankly Partnersia tänään. Sen verran Franklista alkuun niille, jotka eivät tunne meidän organisaatioon, niin me ollaan asiakaskeskeisen kulttuurin luomiseen, asiakaskeskeisyyteen ja asiakasarvon tuottamiseen keskittynyt konsulttiyritys tässä Hasanet Partnersin kyljessä. Ja reilu 10 vuotta meillä on ikää tässä vaiheessa, eli aika pitkään ollaan näiden aiheiden parissa työskennelty. Mun omasta taustasta sen verran, että mä oon ollut reilu 10 vuotta
siinä uran ensimmäiset 10 vuotta niin tuolla Trainers House-nimisessä organisaatiossa, ja silloin vahvasti keskityttiin siellä nimenomaan muutosjohtamisen näkökulmaan ja siihen, että millä tavalla saadaan ihmisiä jossain määrin halukkaasti toteuttamaan yrityksen strategiaa arjessa. Mun hankkeet silloin liittyi valtaosin myynnin kehittämiseen, asiakaskokemuksen kehittämiseen ja johtamisen kehittämiseen. Toimialoja siellä on sitten lukuisia, missä on saanut historiassa tehdä töitä. Ja ehkä toinen semmoinen yksi historian havina tähän väliin vielä, niin olin 2 vuotta ennen Franklille tuloa niin kasvuryhmänimisessä non-profit-organisaatiossa, joka on nimenomaan suomalaisten pk-yritysten tai keskisuurten yritysten kasvuun keskittynyt organisaatio. Eli siellä yritykset sparraa toisiaan kasvamaan ja siellä sai aika kivan läpileikkauksen nimenomaan kasvun ja kansainvälistymisen näkökulmasta niin suomalaisiin yrityksiin. Ja me ollaan tänään poimittu itse asiassa muutamia tämmöisiä keskisuuria yrityksiä tuonne case-esimerkeiksikin niiden ainaisten isojen teknologiajättien ja muiden rinnalla. Näin. Mutta mä annan Minnin vielä mainita itsestään muutaman sanan ennen kuin mennään eteenpäin. Eli moikka kaikki. Nimi on Minni Niiva ja Franklillä työskentelen kuluttajatutkimuksen ja strategiaan liittyvien projektien kanssa, jotka lähtökohtaisesti tähtää asiakaskeskeisyyteen. Ja tänään Tinja on pääasiassa äänessä, mutta katsotaan yhdessä muutamia just keissejä, mistä Tinja tässä mainitsikin, niin niitä ollaan koostettu myös tähän vähän mausteeksi. Kiitos. Ja tosiaan päivän teemana on tulevaisuuskestävän kasvun kulttuuri, ja me lähestytään sitä muutamasta vinkkelistä. Vähän nopeasti vielä päivän tai tämän aamun tunnin tavoitteesta ja teemoista, niin tänään tavoitteena tehdä perusasiat teille tutuiksi. Tunti on lyhyt aika ja tämä teema on valtavan suuri. Tästähän voisi puhua vaikka monta päivää putkeen, mutta nyt on pyritty rajaamaan niin, että saatte riittävän pintaraapasun tähän aiheeseen liittyen. Ja sitten tosiaan ensi viikon puolella on vähän pidempi työpaja, jossa vielä syvennytään sitten tähän aiheeseen tarkemmin niille, jotka sinne paikalle pääsee. Ja tehdään perusasiat tutuksi, avataan sitä, että mitkä tahot ja mitkä toimijat rakentaa sitä tulevaisuuskestävän kasvun kulttuuria. Ja sitten toivon, että tämä pystyisi vähän herättelemään siihen, että mikä mun rooli on kulttuurin rakentajana. Meillä on täällä nyt valtavan erilainen joukko ihmisiä paikalla. Teitä on monen kokoisista, monilta eri toimialoilta, monenkokoisista yrityksistä, erilaisista rooleista, niin toivon, että täällä on joku semmoinen vinkkeli, jonka pystyt nappaamaan itsellesi tästä hetkestä mukaan, riippumatta siitä, missä roolissa työskentelet omassa organisaatiossasi. Tai vaikka olisit yrittäjä ja työskentelisit yksin, niin jos kasvu on tavoitteena, niin toivon, että täältä tulee jotain mukaan. Teemoista vielä, näitä on ehkä etukäteenkin jo teille tullut, mutta tosiaan johdantoa, sitten puhutaan siitä kulttuurin rakentamisesta tai niistä rakennusaineista tähän tulevaisuuskestävän kasvun kulttuuriin. Ja sitten puhutaan vielä tuossa lopussa siitä, että mitä tämmöinen kulttuurin muutos vaatii. On todennäköistä, että kaikki eivät ole vielä maalissa sen oman organisaatiokulttuurin suhteen, niin siinä mielessä niin pureudutaan vielä tuohonkin teemaan hiukan tuossa loppuvaiheessa. Otetaan tuolla lopussa tuommoinen Q&A-hetki vielä, ja jos tässä tulee matkan varrella kysymyksiä, niin mä pyydän, että kirjoittakaa ne vaikka itsellenne ylös johonkin, että muistatte vielä, mihin haluatte tarttua, niin pyritään siihen, ettei tässä ehkä välivaiheessa kauheasti kysellä kysymyksiä, vaan säästä ne sitten sinne loppuun, ja pääset kyllä sitten esittämään ne vielä silloin. 10 mennessä me lopetetaan tänään. Ja heti alkuun pieni viritystehtävä, koska on aamu ja ihmiset on varmaan siellä kahvikuppiensa äärelle just päässyt asettumaan, niin otetaan ihan alkuun tämmöinen kysymys. Saija laittaa tuolta pollin teille, niin pääsette vastaamaan niihin. Kysymys siis, että onko teidän organisaatiossa keskusteltu tulevaisuuskestävästä kasvusta? Tämä tulevaisuustermi on suluissa tässä siksi, että varmaan useammin ainakin mediassa puhutaan kestävästä kasvusta, ja se voi olla, että se tulevaisuussana ei ole siinä edessä näkynyt. Mä avaan tätä termiä vielä tarkemmin, mutta kiinnostaa tietää, että
miten tuttu tämä aihe ylipäänsä teille on. Ole hyvä, Saija. Anna teille hetken aikaa. Onko meillä joku tekninen haaste tässä? Et jos näyttää siltä, että polli ei ilmesty teille, niin laittakaa tuonne chattiin ihan vapaamuotoisesti. He, vaikka... Anteeksi, Saija, Marika täällä äänessä. Polli on auki ja sinne kertyy vastauksia. Nyt jostain syystä se ei vaan näy sulle. Mä voin vaikka kertoa sit tuloksia täältä. Joo. Jos... Loistavaa, hyvä. Näkyykö Frankli ihmisille, Polli? Mulle ei näy, mutta okay. Minulle varmaan näkyy. Täällä näkyy. Joo. Minille näkyy. Hyvä juttu. Ja kaikista tärkeintä, että teille kaikille osallistujille näkyy. Joo. Klikatkaa vaan sitten, kun on. Nyt näyttää Polli hiljenevän, niin mä päätän tämän nyt. Toivottavasti kaikki on ehtinyt sopivasti vastailemaan. Ja. Näkyykö tulokset jollekulle siellä? Marika näkee kyllä. Täällä on ei vielä 25%. Joo. Jonkin verran 49, eli se on suurin, melkein puolet vastaa jonkin verran. Joo. Ja paljon, niin on toinen 25%. No niin. No aika ehkä voisi sanoa jopa, että suhteellisen ennalta arvattava tulos, mutta halusin silti vielä vähän ymmärtää, että kuinka tuttu tämä aihe teille on. Mä ajattelinkin näin, että varmasti tästä on valtaosassa organisaatioista puhuttu jonkin verran jo. Ylipäänsä ehkä semmoinen havainto omasta historiasta ja vielä kun tuolla kasvuryhmässä sai tehdä tosi monien organisaatioiden kanssa töitä ja keskustella tästä aiheesta, niin ehkä semmoinen, niin kuin, että kasvusta ylipäänsä, niin sillä organisaation arjessa puhutaan aika vähän, että yleensä kun puhutaan sitten tulevaisuuden suunnasta ja strategiasta, niin siellä se kasvusana vilkkuu ja toivottavasti kestävä kasvu, mutta arjessa sitä ehkä ei siinä määrin tuoda ihmisille, kun minkä niin kuin huomion se ansaitsisi saada. Niin siinä mielessä toi tulokset, mitä nyt kerroit, niin ehkä tukee tätä ajatusta aika hyvin. Hieno kuulla, että siellä on kuitenkin peräti 25% sitten nyt osanottajien joukossa, niin semmoisia, joiden organisaatiossa siitä puhutaan paljon. Ehkä se myös kertoo, että te olette hakeutunut tällaisen aiheen webinaariin, kun teema kiinnostaa. Mutta hyvä, mennään tästä eteenpäin. Vähän käydään sitä terminologiaa läpi. Mä ajattelen, että sanoilla on merkitystä ja on tärkeää, että me puhutaan niinku samaa kieltä tämän aamun ajan ja ollaan samaa mieltä näistä termeistä. Ihan ensinnä tulevaisuus kestävästä kasvusta, että mitä se tarkoittaa? No lyhykäisyydessään niin se antaa enemmän yhteiskuntaan ja ympäristöön kuin mitä se siltä ottaa. Ottaen huomioon sekä nykyiset että sitten tulevaisuuden sukupolvet, eli siinä se aikaperspektiivi on pitkä. Ja koska me tällä hetkellä eletään tätä vihreän siirtymän vaihetta ja ehkä kestävyysmurros on myös termi, josta puhutaan paljon, me ollaan luopumassa jostain vanhasta, jättämässä sitä taakse, rikkomassa ikään kuin vanhoja rakenteita ja rakentamassa siihen päälle jotain uutta, niin kauan kuin me ollaan tässä murroksessa, niin meidän pitää erikseen puhua tulevaisuuskestävästä kasvusta. Ehkä joskus tulevaisuudessa toivottavasti me voidaan puhua vaan kestävästä kasvusta, koska silloin kaikki kasvu toivottavasti on kestävää. Mutta tässä kohtaa on tärkeää, että me myös näillä termeillä peilataan riittävän pitkää perspektiiviä sinne tulevaisuuteen. Sitten mitä puhutaan, me tullaan puhumaan kulttuurista tänään myös kulttuurin rakentamisesta, niin mitä tässä on yksi semmoinen mun mielestä tosi hyvä määritelmä kulttuurille. Aikanaan Trainers Houseilta tämä on mukaan napattu, mutta mun mielestä kuvastaa hyvin kulttuurin luonnetta. Ja tässä
määritelmässä niin kulttuuri on salainen sopimus. Salainen siksi, että se on jotain näkymätöntä, jotain mitä me ei pystytä koskettamaan, mutta joka ikään kuin sitoo meitä yhteen. Ja joka määrittää sitä, että miten me stressin alla keskenään toimitaan. Se stressipiikki voi olla joku hyvin innostava hetki tai sitten sellainen hetki, missä yrityksellä vaikka tai organisaatiolla menee huonosti. Ja yleensä sellaisissa tilanteissa vasta sitten näkyy todellisuudessa se, että minkälainen kulttuuri organisaatiolla on. Jos on määritelty, että meidän kulttuuriin kuuluu vahva yhteistyö, mutta sitten hädän hetkellä ihmiset joutuvatkin tekemään yksin töitä, niin se kertoo siitä, että se kulttuuri ei ole totta. Eli yleensä sellaisissa stressipiikeissä, joko innostavissa tai huonoissa tilanteissa, se kulttuurin todellinen luonne tulee esiin. Ja näkymätön arkkitehtuuri siksi, että se tosiaan on jotain koskettelematonta, mutta joka sitoo meitä yhteen ja joka määrittää hyvin paljon sitä, että miten me vaikka työpaikalla arjessa käyttäydytään, minkälaiset asiat meille on sallittuja organisaation yhteisössä. Ja se tosiaan ohjaa tiedostamatta meidän tekemistä. Se on vahva voima ja pystyy helposti ajamaan niin kuin jalojen tavoitteiden ja strategioiden yli, jos kulttuuri ei tue sitä, mitä organisaatiossa halutaan saada aikaan. Kaikki tietää tämän termin, jota usein käytetään, tai tämä sanonta, että kulttuuri syö strategian aamiaiseksi. Ja vaikka se on hyvin kliseinen, niin se kyllä on totta, että yrityksellä voi olla mitä tahansa jaloja tavoitteita ja visioita, mutta jos ihmisiä ei saada innostavasti toteuttamaan sitä, jos se kulttuuri ei tue sitä muutosta, mitä siellä organisaatiossa halutaan saada aikaan, niin on melko lailla mahdotonta saada mitään aikaan. Muutoksesta myös, koska tuolla sitten loppupuolella puhutaan vielä tästä, että mitä vaatii se, että sitä yrityskulttuuria pystytään muuttamaan. Alkaa vähän tällä negatiivisella klangilla, että muutos on vaikea, mutta se on totta. Siis ihmiset luonnostaan eivät haluaisi muuttua. Se on meihin sisään rakennettua. Me ollaan lähtökohtaisesti laiskoja ja turvallisuushakuisia, koska se on ollut meidän elinehto pitkään täällä maapallolla. Ja siksi me lähtökohtaisesti ei haluta muuttaa meidän käyttäytymistä tai meidän tekemistä uudenlaiseksi. Välillä kiistellään siitä, että tarvitaanko muutosjohtamissanaa ylipäänsä, että onko kaikki johtaminen nykyisin muutosjohtamista, koska me eletään jatkuvassa muutoksessa. No näinkin voi tietyllä tavalla ajatella. Mä itse olen kuitenkin sitä mieltä, että päivittäisen arjen johtamisen lisäksi, niin silloin kun on joku epäjatkuvuuskohta tai yrityksessä halutaan saada kiihtyvästi tapahtumaan jotakin asioita, jotka vaatii jonkinlaista tekemisen tai käyttäytymisen tai ajattelun muutosta, niin silloin tarvitaan myös muutosjohtamista sinne tueksi. Ja sen tehtävä on sitouttaa ihmisiä, sen tehtävä on kiihdyttää sitä muutosta siellä arjessa ja sen tehtävä on muistuttaa siitä, että mitä me ollaan tekemässä ja minkä vuoksi. Ja näillä muutamilla keinoilla sitten, niin siitä muutoksesta voi tulla helpompaa, vaikka se ottaakin aikaa. Ja sitten varsinaiseen päivän pihviin, eli mitä tämä tulevaisuuskestävän kasvun organisaatio, niin minkälaisista rakennusaineista sitä kulttuuria lähdetään rakentamaan, tai mitkä asiat vaikuttaa siihen kulttuurin rakentamiseen. Me ollaan viety tämä tällaiseen nelikenttään. Tässä voisi lukea monenlaisia asioita. On monia tekijöitä, jotka vaikuttaa kulttuuriin. Me ollaan kuitenkin valittu tähän nyt ne näkökulmat, jotka on meidän mielestä kriittisiä siihen, että ylipäänsä voi lähteä. Että mitkä tekijät on tärkeitä, jotta jotain kulttuurin muutosta pystytään lähteä saamaan aikaan tai kulttuuria pystytään lähteä rakentamaan. Täällä voisi lukea yhtä lailla tällaisia termejä kuin innovatiivisuus, avoimuus, yhteistyökyky, mutta
ihmiset on ne, jotka rakentaa sitä yhteistyötä. Johtamisen avulla synnytetään sitä avoimuutta ja yhteistyötä. Ja sitten toisaalta se, että minkälaista osaamista vaaditaan tulevaisuudessa, jotta pystytään olemaan tulevaisuuskestäviä. Niin nämä kaikki neljä osa-aluetta, niin me koetaan, että on tärkeää osata ottaa huomioon, jotta pystytään toteuttamaan sitä tulevaisuuskestävän kasvun tavoitetta. Nelikentässä siksi, että mikään näistä asioista ei ikään kuin aja toistensa yli. Johtaminen on asia, joka läpileikkaa näitä kaikkia, mutta näissä ei ole mitään tärkeysjärjestystä, vaikka mä näitä tietyssä järjestyksessä tuun tänään käymään läpi. Mitä tuossa äsken jo kulttuurista puhuessa ja vähän muutoksesta puhuessakin mainitsin, niin mä ajattelen, että ihmiset on yrityksen tärkein voimavara. Ja jos ihmisiä ei saada sitoutumaan ja toteuttamaan yrityksen yhteistä suuntaa tai strategiaa, niin on mahdotonta oikein saada mitään aikaan tai onnistua siellä organisaatiossa. Tietenkin on aina sekin vaihtoehto, että vaihdetaan ihmiset, mutta se on aika kallis ja pitkä peli, enkä koe, että se on erityisen kestävä tapa lähteä uudenlaista kulttuuria rakentamaan. Ja muutamalla kolmen pointin taktiikalla vielä tärkeimmät siitä, että miten niitä ihmisiä saadaan mukaan. No ihan ensimmäisenä se lähtökohta, että onko ylipäänsä oikeat ihmiset ja oikeilla paikoilla. Tämä ei tarkoita sitä välttämättä, että pitäisi vaihtaa kaikki ihmiset, mutta onko oikeat ihmiset tekemässä oikeita asioita oikeassa paikassa siinä organisaatiossa? Onko meillä nyt riittävästi osaajia tämän hetken tarpeisiin? Onko meillä osaajia meidän tulevaisuuden tarpeisiin? Onko me määritelty, että mitä ne tulevaisuuden tarpeet meidän organisaatiossa on? Nyt teitä on linjalla niin monta eri yritystä eri toimialoilta, että ne tarpeet voi vaihdella siellä, mutta et onko teidän organisaatiossa mietitty, että minkälaista osaamista ja minkälaisia osaajia me tulevaisuudessa tarvitaan? Ja sitten jos mietitään nyt kasvun näkökulmaa tässä kohtaa, niin kuin tarkoitus on, niin yleensä suomalaisissa organisaatioissa jossain kohtaa, kun pienestä kasvetaan keskisuureen ja jos siitä halutaan vielä lähteä kasvamaan, niin se vaatii kasvua Suomen rajojen ulkopuolelle. Ja tietenkin niin kuin siihen minäkin haluan kannustaa, että lähdetään myös kansainvälisesti kasvamaan, niin onko meillä sitten sellaista monimuotoisuutta meidän organisaatiossa, mikä tukee sitä kansainvälistymistä, jos teidän organisaatio on siinä kohtaa, että te haluatte lähteä toimimaan kansainvälisesti Suomen rajojen ulkopuolella. Ja me myös tiedetään, että meillä on osaamisvaje Suomessa, niin millä tavalla me pystytään paikkaamaan sitä osaamisvajetta ottamalla huomioon eri taustaiset, eri kulttuureista tulevat ihmiset, millä tavalla me sitä osaamista hyödynnetään. Niin täällä on niin kuin monia asioita otettavaksi huomioon, mutta ehkä yksi semmoinen tärkeä asia on ylipäänsä se, että onko niin kuin mietitty, että minkälaista osaamista me tarvitaan, minkälaisia osaajia me tarvitaan tulevaisuudessa ja onko meidän rekrytointiprosessi semmoinen, että se tukee sitten tämän tulevaisuuden strategian toteuttamista. Ihmisten mukaan saamisessa erittäin tärkeä asia on se, että on kommunikoitu se kirkas suunta. Tässä on nyt parilla eri niin kuin osa-alueella se, että onko määritelty, että mitkä on teidän yrityksen kulmakivet. Kulttuuri tosiaan on näkymätön voima ja semmoinen salainen sopimus. Kulttuuria pystyy kuitenkin tietoisesti lähteä rakentamaan. Ja hyvä on ensin määritellä, että no minkälaista kulttuuria meidän organisaatiossa ylipäänsä halutaan. Mä palaan tuossa kohta vielä siihen, että minkälaista kulttuuria tämmöinen tulevaisuuskestävä organisaatio tyypillisesti vaatii. Mutta onko mietitty, että mitkä on meidän kulttuurin kulmakivet ja miten se esimerkiksi näkyy siellä rekrytointipuolella ja millä tavalla sitä on kommunikoitu henkilöstölle? Ylipäänsä kirkas visio sinne pitkälle tulevaisuuteen olemassa, onko se viestitty,
riittävän selkeästi, viestitäänkö sitä usein, ymmärtääkö ihmiset, että miten minä liityn tähän suuntaan, mitä me ollaan hakemassa, ja onko siitä suunnasta luotu semmoinen merkityksellinen tarina, joka koskettaa ihmisiä ja sitoo heidät mukaan siihen haettuun muutokseen tai niihin tavoitteisiin, mitä se organisaatio hakee. Osallistaminen, erittäin tärkeä näkökulma. Et sit kun on se kirkas suunta ja viestitty visio ja ihmisten emootiota koskettava merkityksellinen tarina, niin millä tavalla ihmisiä on osallistettu siihen ja millä tavalla ihmisiä osallistetaan miettimään sitä, että mitä tekemistä tämä kultakin meistä vaatii. Eli jotta sitten voidaan lähteä toteuttamaan sitä kirkasta suuntaa, niin se vaatii tekemisen muutosta ja joidenkin asioiden tekemistä uudenlaisella tavalla, erilaisella tavalla kuin aikaisemmin, ehkä jonkun vanhan tekemisen lopettamista, niin millä tavalla ihmisiä osallistetaan sen tekemisen miettimiseen, että mitä tämä mun roolissa tarkoittaa. Nyt kun teit on, tiedän siellä hyvin monenlaisista rooleista, niin ehkä tässä kohtaa vielä myös niin kuin kehotan miettimään sitä, että millä tavalla teidän omassa roolissa on näkynyt se, että jos te haette jotakin isompaa kasvuloikkaa tai millä tavalla teillä on puhuttu siitä kestävästä kasvusta, niin onko puhuttu siitä, että no mitä tämä minun roolissa tarkoittaa, millä tavalla mä voin lähteä tätä omalta osaltani edistämään. Ja yksi case-esimerkki tähän väliin, niin ei mene pelkästään mun yksin puheluksi tämä. Yes, eli katsotaan seuraavaksi vähän tätä ihmisosiota yhden keissin kautta. Eli meillä valikoitui tähän Premix-niminen yritys, joka on teollisuusyritys, suomalainen perheyritys myös, ja erikoistunut tekemään sähköä johtavaa muovia itse asiassa ainoana suomalaisena yrityksenä. Ja lähtötilanne on ollut se, että henkilöstö on ajatellut, että miten tässä voitaisiin kasvaa, kun nyt tällä hetkellä on jo vaikeaa. Mutta tavallaan se, että on lähdetty siihen pitkäjänteiseen kulttuurin muutokseen, joka sitten on ollut lopulta aika suuri, niin ollaan onnistuttu siinä, että ollaan pystytty virittämään tuntosarvia ja tunnistamaan mahdollisuuksia. Ja niin kuin he on sanottaneet, strategiaansa altistua myönteisille sattumille. Ja ehkä niin kuin tärkeänä oppina tässä keississä on ollut se, että on pitänyt oppia sietämään epäonnistumisia. Ja tavallaan se on ollut sekä johdolta että tavallaan niin kuin laajemminkin organisaatiolta semmoinen opinpolku. Ja toki sitä kautta sitten rakentaa sitä psykologista turvallisuutta. Kiitos. Ja tässä just se, että millä tavalla niin kun puhutaan siitä ihmisten osallistamisesta ja, tai ihmisten mukaan ottamisesta ylipäänsä tämmöisessä kulttuurin muutoksessa ja muutosmatkassa, niin sen psykologisen turvallisuuden merkitys kasvaa tosi paljon. Tullaan puhumaan vielä hetken kuluttua myös tästä niin kuin vaikka tästä virheiden sallimisessa tai epäonnistumisten sietämisestä, niin että millä tavalla sallitaan ihmisille se, että kun he lähtee opettelemaan jotain uutta, niin että he pystyy että he saavat epäonnistua ja saavat harjoitella sitä uusien asioiden tekemistä, koska se ottaa aikaa. Niin Premix on onnistunut siinä hyvin ja saanut sieltä siitä, että henkilöstö ahdistui tästä ajatuksesta, että nyt lähdetään tavoittelemaan kasvua, niin on saanut ihmiset sitten tällä keinoin hyvin siihen mukaan. Sitten jos puhutaan osaamisesta hetki, niin se, että Mitä vaatii niin kuin kulttuurilta se, että osaamista pystytään kehittämään kohti tällaista tulevaisuuskestävään kasvun kulttuuria, niin kun me ollaan jatkuvassa muutoksessa, niin se kyky oppia, kehittyä, niin kuin reagoida nopeasti, innovoida, ideoida, tällaiset
asiat korostuu organisaatiossa tai niiden pitäisi korostua, niin minkälainen kulttuuri ruokkii sitä, että pystytään lähteä näiden osa-alueiden päälle rakentamaan sitä. Niin niistä muutama pointti. Nyt mitä äskeisessäkin keississä luki, niin se epäonnistumisten ja virheiden salliminen on yksi tärkeimmistä asioista. Se nousee oikeastaan melkein kaikissa case-esimerkeissä, mitä mekin ollaan päästy nyt tätä valmistautuessa lukemaan, mutta myös mitä on nähnyt niin kuin, historiassa. Et millä tavalla et yritys voi sanoa, että meillä sallitaan virheet ja meillä sallitaan epäonnistuminen, mutta sitten kun niitä tapahtuu, niin siinä hetkessä mitataan se, että onko se oikeasti ok vai ei. Ja siinä niin kuin paljolti vaikuttaa tietenkin johdon esimerkkejä, että millä tavalla niihin reagoidaan, niihin muutoksiin tai niihin epäonnistumisiin siinä hetkessä. Ja tässä ehkä niin kuin se, että jos ihmisellä on kuitenkin hyvä tarkoitus ja sitten epäonnistutaan, niin se on tärkeää, että pystytään käymään silloin keskustelua siitä, että on meille ok, meillä sallitaan se, että me kokeillaan ja me epäonnistutaan ja välillä me tehdään virheitä, mutta me päästään niistä eteenpäin. Ja tähän samaan syssyyn se, että kun monissa organisaatioissa sit halutaan luoda sitä kokeilukulttuuria ja tuoda sitä ketteryyttä sinne mukaan ajaa ihmisiä siihen, että he ideoisi ja innovoisi, niin se jollain tavalla pitää uida sinne palkitsemiseen. Jos tilanne on se, että ei ole aikaisemmin ehkä kauheasti sallittu semmoista kokeilemisen kulttuuria ja ehkä niistä ihmisillä on sitä epäonnistumisen pelkoa tai ei ole ollut kovin autonominen kulttuuri esimerkiksi aikaisemmin, niin hyvä keino saada tällaista uudenlaista tekemistä tapahtumaan on se, että siitä palkitaan jollain tavalla tai että sitä seurataan jollain tavalla, että mittaroidaan vaikka se, että kuinka paljon meiltä tulee ideoita tai millä tavalla me, mitä uusia lähtöjä me on kokeiltu tämän vuoden aikana, mitkä niistä on lähtenyt eteenpäin, mitkä ei, ja niitä käydään niin kuin yhdessä läpi. Ja myös sitten, kun tulee niitä virheitä, niin niitä käydään niin kuin myönteisessä mielessä yhdessä läpi. No, toinen asia, mikä nousee tällaisissa kasvua hakevissa kulttuureissa, niin on matala hierarkia ja siihen liittyy isosti tietysti sitten ihmisten vastuu, oma kyky ottaa vastuuta siellä organisaatiossa. Eli nyt kaikki nämä organisaatiot, jotka on lähtenyt tavoittelemaan niin kuin kestävää kasvua isommin, niin heillä on korostunut se, että on lähdetty purkamaan semmoisia turhia rakenteita sieltä organisaatiosta, on haluttu rakentaa enemmänkin sitä yhteistyön kulttuuria. Monet on lähtenyt hakemaan Teal-organisaation tyyppistä mallia, missä sitten haetaan ehkä enemmän sitä itseohjautuvuutta ja sitä, tai yhteisöohjautuvuutta, missä ihmiset keskenään saa sopia tiettyjen raamien puitteissa siitä, että mitä päätöksiä meillä saadaan tehdä, mitä kokeiluja meillä saadaan tehdä ilman, että ne tarvii johdon hyväksyntää. Tämä ei tietenkään poista sitä johtamisen merkitystä, kun on matala hierarkinen kulttuuri tai korkean autonomian kulttuuri, niin johtamisen merkitys itse asiassa varmasti kasvaa siinä kohtaa, mutta enemmän se on sitä, että millä tavalla se johto on kyennyt viestimään sen suunnan, että mitä kohti me ollaan menossa ja minkälaiset raamit on luotu sille tekemiselle, että ihmiset tietää sen, että missä puitteissa me saamme toimia itsenäisesti, missä puitteissa me saadaan tehdä päätöksiä itsenäisesti tai vaikka tiimin kesken. Ja vähän liittyen tuohon edelliseen, niin yhteistyö ja yhteiskehittäminen niin kuin yli organisaatiorajojen nousee myös yhtenä isona tekijänä näissä tämmöisissä kestävän kasvun kulttuureissa esiin. Eli nimenomaan liittyy tähän, että on lähdetty purkamaan siiloja, lähdetty purkamaan niitä
turhia rakenteita organisaatiosta, ehkä järjestetty koko organisaatio uudelleen sen ympärille, että okei, että mikä se on se meidän tulevaisuuden tavoite, minkälaista kasvua me haetaan ja tukeeko tämä meidän nykyinen organisaatiomalli sen kasvun tavoittelemista vai pitäisikö meidän rakentaa tämä jollain tavalla uudelleen. Ja tässä tärkeää tietenkin osallistaa niitä ihmisiä, jotka siellä organisaatiossa työtä tekee, että millä tavalla he näkevät, että sitä työtä kannattaisi järjestää, jotta se sujuu mahdollisimman ketterästi ja jotta sinne syntyy sitä hyvää kokeilevaa kulttuuria. Tässä kohtaa mainitsen, vaikka se ei tässä nyt saa semmoista omaa sivuaan, mutta mainitsen myös siitä, että tulevaisuuskestävän kasvun rakentamisessa niin kaikenlainen niin kuin yhteistyö myös yli niin kuin kilpailijarajojen ja niin kuin, voidaan puhua niin kuin ekosysteemiajattelussa, niin semmoinen korostuu hyvin vahvasti, että millä tavalla, että kun oikeasti halutaan lähteä rakentamaan jotain sellaista, mitä me ei ole koskaan aikaisemmin tehty, tai halutaan muuttaa vaikka toimialaa ja toimialan lainalaisuuksia jollain tavalla, niin tämmöinen ajattelu ja iso tekeminen niin vaatii kyllä tyypillisesti sitä, että pystytään tekemään yhteistyötä myös yli niin kuin kilpailijarajojen ja monien eri tahojen kanssa ja tietenkin nappaamaan asiakkaat mukaan miettimään sitä tulevaisuutta yhtä lailla. Sitten yksi suomalainen case-esimerkki. Yes. Eli katsotaan myös tätä osaaminen osiota vähän keissin kautta. Tähän meille valikoitui Stera Technologies. Tämä on tällainen tuotantoteknologian sopimusvalmistajayritys. Ja heidän kohdallaan tavallaan he lähtevät valjastamaan yhteistyötä, jota he tekevät asiakkaidensa kanssa sen oman osaamisen kehittämiseen. Eli heillä tavallaan kulttuurissaan on se, että heidän omien asiakkaiden kanssa luodaan aina esimerkiksi 3 tai 5 vuoden roadmappeja, ja sit sitä kautta sieltä pystytään onkimaan niitä siemeniä, että okei, tämä on sellaista osaamista, mitä me tarvitaan tulevaisuudessa. Tätä nämä juuri meidän asiakkaat, joiden kanssa me ollaan kumppaneita, niin he tarvitsevat tätä vaikka 3 vuoden päästä. Ja sitä kautta heijastaa tavallaan sitä, niitä löydöksiä sitten taas sinne oman organisaation osaamisen kehittämiseen. Ja tämä oli meidän mielestä tosi niin kuin oivaltava tapa jotenkin lähestyä tätä osaamisen kehittämistä, niin haluttiin tämä tähän nostaa. Kyllä, ja tukee hyvänä aasinsiltana seuraavaa osa-aluetta, joka on asiakas. Ja Steran esimerkki tosiaan niin kuin paitsi, että ei hirveän hyvällä tavalla kuvaa sitä, että mistä saadaan syötteitä siihen osaamisen kehittämiseen ja millä tavalla asiakkaat kutsutaan siihen mukaan, niin sitten yhtä lailla niin kuin kertoo siitä, että heillä on asiakas aika siellä niin kuin ytimessä omassa tekemisessään jo pelkästään nyt tämän mainitun esimerkin kautta. No sitten me ollaan paljon tutkittu asiakasta tässä vuosien aikana. Meillä on tämmöinen Next New-tutkimussarja, joka nyt 7. kertaa tänä keväänä toteutettiin, missä me peilataan asiakkaiden käyttäytymistä ja asiakkaiden asenteita ja sitten toisaalta organisaatioita ja organisaatioiden kykyä toimia asiakaskeskeisinä tahoina. Ja yksi semmoinen iso löydös on se, että suurin osa organisaatioista kyllä sanoo olevansa asiakaskeskeisiä. Asiakaskeskeisyys on tyypillisesti yhtenä teemana siellä strategiassa. Strategia on yksi tärkeimmistä teemoista, mutta tutkimukset kertoo sen, että se todellisuus on toisenlainen. Tässä kohtaa se asiakasymmärryksen tuominen sinne keskiöön, kun haetaan tulevaisuuskestävää kasvua, niin on ihan ydin asia yritykselle. Ja tässä kohtaa vielä erityisesti niin pyydän teitä niin kuin miettimään omaa organisaatiota ja tarkastelemaan sitä, että onko asiakas oikeasti teillä myös käytännön tasolla siellä keskiössä vai vain puheissa. Tässä on vielä tuosta meidän Next New-tutkimuksen tuloksia. Eli
tässä sen näkee, että 94% peräti sanoo, niin että se asiakaskeskeisyys on tärkeä strateginen painopiste, mutta sitten jos katsotaan vaikka organisaatioiden investointeja, niin vain 34% organisaatioista, niin se on keskeinen investointi. Tämä suoraan kertoo sen, että sanat ja teot eivät välttämättä korreloi. Toinen sellainen kiinnostava löydös täältä oli se, että me mitattiin sitä organisaatioiden asiakaskeskeisyyden tilaa, niin valtaosa organisaatioista kokee, että he ovat määritelleet hyvin sen arvolupauksen asiakkaille, mutta sitten paradoksaalisesti he kokivat, että he eivät tällä hetkellä pysty tuottamaan riittävästi arvoa asiakkaille. Eli ehkä taas se, että voi olla niitä jaloja sanoja ja jaloja ajatuksia, mutta jos ei niitä käytännössä saada toteutumaan, niin siitä ei paljon ole hyötyä, että se siellä strategiassa lukee, jos ei se toteudu siellä arjen teoissa. Muutama asia siitä asiakkaasta ja miten se näkyy. Teidän organisaation arjen puheessa ja teoissa, miten ylipäänsä teillä puhutaan asiakkaasta, puhutaanko teillä asiakkaasta. Valtaosa organisaatioista myös tämän meidän tutkimuksen pohjalta niin on valitettavan niin kuin prosessiorientoituneita ja niin kuin erityisesti sisäisiin prosesseihin keskittyneitä ja ehkä tuotekeskeisiä, mutta se asiakas unohtuu valitettavan usein sieltä keskusteluista. Yksi hyvä keino tähän on se, että kun teillä on yhteisiä palavereita, yhteisiä hetkiä, jotka toteutuvat vaikka koko organisaation kesken tai teidän tiimin kesken, niin millä tavalla siellä näkyy asiakas? Onko se asiakas siellä agendalla jollain tavalla mukana? Että tuleeko varmistettua se, että asiakkaasta puhutaan yhteisissä hetkissä esimerkiksi? No, miten se näkyy sitten innovaatioiden ja uuden liiketoiminnan kehittämisessä, niin, eli millä tavalla teillä on otettu asiakas mukaan. Tässä oli muutamia hyviä esimerkkejä tuolta kasvuryhmäajoilta, muistelen, missä yritykset kertoi siitä, että hyvin niin kuin hanakasti, että heillä on kyllä hyvät innovaatioprosessit ja he lähtee niin kuin mielellään uusia innovaatioita viemään eteenpäin, mutta usein ne törmää sit siihen, että ei olekaan riittävää kysyntää, että ei ole riittävästi selvitetty sitä, että onko tälle innovaatiolle oikeasti tarve siellä asiakkaiden suunnassa. Niin millä tavalla hyvin niin kuin varhaisessa vaiheessa napataan se asiakas sinne innovaatioprosesseihin mukaan ja pyydetäänkö asiakas kehittämään vaikka niitä uusia lähtöjä yhdessä teidän kanssa. Millä tavalla asiakas näkyy siellä tulevaisuuden strategiatyössä ja ennakoinnissa? Kaikilla yrityksillä on jossain määrin ainakin asiakasdataa, mutta et millä tavalla sitä dataa hyödynnetään? Meidän kokemuksissa sitä dataa kyllä tosiaan löytyy ja sitä asiakasymmärrystä kerätään, mutta se asiakasymmärrys ei ui sinne yrityksen liiketoiminnan kehittämiseen ihan samalla ponnella kuin mitä sitä dataa kerätään. Niin millä tavalla te olette pystyneet hyödyntämään sen ymmärryksen? Onko teillä sitä ymmärrystä? Miten te olette pystyneet sen hyödyntämään? Onko se uinut teidän prosesseihin mukaan? Ja tässä yksi case-esimerkki, Heltti. Työterveystoimija, joka hakee erityisesti uutta suuntaa nyt Filosofian Akatemian kanssa yhdistyttyä, niin vielä vahvemmin sieltä, että millä tavalla sitä ajatustyötä ja ajatustyön ammattilaisia pystytään tulevaisuudessa auttamaan. Heillä hyvin vahva tulevaisuus kestävän kasvun kulma, eli millä tavalla luodaan myös sellaisia organisaatioita, joissa ihmisillä on kestävää työskennellä tulevaisuudessa. Ja heidän kanssaan niin tehtiin yhteistyötä tässä ihan hiljattain, lähdettiin rakentamaan heille uutta tarjoamaa muun muassa, luomaan arvolupauksia ja miettimään, että mikä se uusi suunta on nyt Filosofian Akatemian kanssa yhdistymisen jälkeen. Ja he tosi nerokkaasti hyvin alkuvaiheessa nappasi asiakkaat sinne mukaan ja workshoppausta ja yhteistä kehittämistä, niin tehtiin sekä entisten nykyisten että potentiaalisten asiakkaiden kanssa. Heitä kutsuttiin mukaan pohtimaan, mikä se tulevaisuuden tarjoama voisi ajatustyöpaikoilla olla. Niin, tässä yksi nerokas esimerkki siitä, että yleensä asiakkailla on hyvää tahtoa
tahtoa lähteä ja he haluaa olla mukana siinä myös siinä uuden luomisen vaiheessa. On se sitten uutta liiketoimintaa, uuden tarjoaman luomista, sen uuden liiketoiminnan kirkastamista, niin asiakkaat tyypillisesti haluaa kyllä auttaa. Sitten vielä johtaminen yhtenä osa-alueena, joka läpileikkaa kyllä kaikkea. Tässä vastapainona sille, että jos ihmisiä ei saa mukaan muutokseen, niin on vaikea saada muutosta tapahtumaan, mutta samaan aikaan, jos sitä muutosta ja kulttuurin rakentamista ei systemaattisesti johdeta, niin yhtä lailla sitä on vaikea saada tapahtumaan. Ja johtajan tehtävä on varmistaa, että organisaatiolla on se visio, eli se suunta, mitä haetaan, ja että se on kommunikoitu kirkkaasti, ja johtajien tehtävä on viedä ihmisiä sitä kohti. Pitää olla kirkkaat tavoitteet ja se tulevaisuuden suunta. Sitä pitää viestiä selkeästi ja usein. Tässä valitettavan usein helmasynti on se, että kun johto on usein miettinyt sitä tulevaisuuden strategiaa jo pidemmän aikaa, sitä on kenties valmisteltu jo siellä puoli vuotta tai vuoden päivät, ja sitten kun se tuodaan sinne henkilöstölle, niin johdon oma puhti ehkä loppuu siinä, että sitä pitäisi jaksaa rummuttaa ja kommunikoida tosi pitkäjänteisesti. Niin tämä erittäin tärkeä aspekti. Sitten onko luotu puitteet sille yhteisen tekemisen muutokselle? Jos halutaan vaikka enemmän sitä yhteistyötä yli tiimirajojen, niin onko johto varmistanut sen, että puretaan niitä rakenteita ja mahdollistetaan se yhteistyö? Jos halutaan jotain uudenlaista tekemistä, niin onko tarkasteltu sitä, että millä tavalla, mitä me ehkä jätetään tekemättä? Jotain tekemistä pitää usein lopettaa, jotta tehdään tilaa sille uudelle. Ja toisaalta, että annetaanko aikaa omaksua sitä uutta tekemistä siellä organisaatiossa? Ja sitten ehkä tärkeää vielä se esimerkillä johtaminen, että millä tavalla niin kuin pitkäjänteisesti johto jaksaa niin kuin jännittävästi jankuttaa sitä, että mitä tässä ollaan tekemissä, mikä on se suunta, mitä me haetaan, miten viestitään niistä pienistä onnistumisista, mitä siellä matkan varrella saadaan aikaan, miten tätä kokonaisuutta jaksetaan niin kuin rummuttaa, koska se kulttuuri ei muutu yön yli, se vaatii 3-5 vuotta muuttuakseen, ja jos me ajatellaan, että me ollaan vielä jatkuvassa muutoksessa ja ehkä koko ajan pitää vähän tviikata sitä suuntaa, että mihin me ollaan menossa, niin johtamisen merkitys kasvaa entisestä, että millä tavalla pystytään reagoimaan ja taas pitkäjänteisesti muistuttamaan siitä, että mihin me ollaan menossa. Ihminen tuppaa palaamaan siihen vanhaan, niin pitää jaksaa palauttaa taas siihen, että mitä me oltiinkaan tekemässä ja miksi. Ja vielä yksi case-esimerkki. Yes. Eli sitten meillä oli johtamisesta case-esimerkkinä Barona. Ja Baronalla tavoitteena on ollut luoda tavallaan tiimien rajat ylittävä yhteistyökulttuuri, jotta pystytään luomaan asiakkaille enemmän asiakasarvoa ja tavallaan paremmin heitä palvelevaa tarjoamaa. Ja kulttuurijohtaminen on ollut tässä tavallaan työkaluna, josta johto on ottanut vastuuta. Ja mindset on ollut se, että kulttuurijohtaminen nimenomaan on siellä ylimmän johdon vastuulla ja heidän tavallaan yhtenä täskinään siellä. Mutta toki samalla siihen kulttuurimuutokseen tarvitaan kuitenkin jokaista organisaatiossa. Mutta tavallaan ehkä se vastuunotto siitä kulttuurijohtamisesta tämän tiimien rajat ylittävän yhteistyökulttuurin rakentamiseen oli tässä tavallaan se, joka haluttiin tähän nostaa. Kyllä. Hyvä. Sitten vielä tähän loppuun yksi polli tähän liittyen. Kiinnostavaa kuulla, että mitä näistä osa-alueista teillä on tärkeintä nostaa tulevaisuudessa, mihin teillä pitää panostaa. Otetaan tähän vielä nopeat vastaukset ihmisiltä.
Ja sanokaa vaan taas sitten sieltä Design Forum Finlandin puolelta tuloksia, jos teille. Joo, Marika, vielä taustajoukoista äänessä, niin nyt näyttäisi polli hiljentyneen, niin mä päätän sen nyt ja näette sitten tulokset tuosta. Toivottavasti Minnille tai Tinjallekin. Näkyykö? Näkyykö siellä? Yes. Joo. Täältä näkyy. No niin. Okei. Okay. Hyvä. Joo, mäkin näen nyt, kun laitoin hetkeksi tuon jaon pois. Tukee aika hyvin sitä, mitä ehkä epäilinkin, että mitä täällä saattaa nousta esiin. Me ollaan toki tällä hetkellä ihan kuin semmoisessa, täällä voi näkyä se, että me eletään tällä hetkellä semmoista aikaa, että aika moni yritys on muutospaineessa globaalistikin ja Suomessa erityisesti niin kun taloudellinen tilanne heikko, niin se vielä ehkä entisestään korostaa sitä merkitystä, että saadaan ne ihmiset mukaan ja että saadaan se johtaminen sille tasolle, että saadaan ajettua sitä muutosta eteenpäin, tällaista ehkä osasinkin odottaa, että teillä nousee sieltä esiin. Mä nappaan vielä sen verran tuosta muutoksesta, että mikä sitä muutosta mitä muutoksen johtamiselta vaaditaan, kun halutaan muuttaa sitä yrityskulttuuria, niin nopeat kommentit siihen liittyen vielä. No, mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Eli ehkä isoin ja tärkein asia on se, että jotain tekemistä, jotta saadaan jotain muutosta aikaan, jotain tekemistä pitää muuttaa ja ihminen pitää saada jollain tavalla mielellään pakottomasti tai halukkaasti, jossain määrin edes halukkaasti tekemään sitä muutosta. Ja mä pomppaan vähän tästä yli sen verran, että mä näytän tältä kalvolta sellaisen, minkä mä oon huomannut vuosien varrella, että usein ihmiset ajattelee, ja ehkä johdossa tosi usein ajatellaan, että jos me vaan saadaan ihmiset ymmärtämään, että mistä tässä on kyse ja miksi meidän on tavoiteltava kasvua ja miksi me halutaan rakentaa tulevaisuuskestävän kasvun kulttuuri. Jos me vaan perustellaan tosi paljon ja järkeistetään tätä asiaa, niin kyllä me saadaan meidän ihmiset ymmärtämään ja sitten ne lähtee toteuttamaan tätä. Mutta se ei toimi niin. Ihmiset usein pystyy muodostamaan suhteen johonkin asiaan vasta sen tekemisen kautta. Ja ihan ensimmäinen asia on se, eli mennään tänne vasempaan laitaan, että me saadaan ihmiset aloittamaan jonkun asian tekeminen. Se, että me pystytään palastelemaan, että tämä on nyt se yksi asia, mitä me lähdetään arjessa muuttamaan. Ja perustellaan ihmisille, että ei tarvitse ahnehtia kaikkea kerralla, nyt me lähdetään muuttamaan tätä asiaa. Ja kun ihminen hetken aikaa saa harjoitella sitä, se hetki voi olla puoli vuotta, se voi olla vuosi, mutta kun ihminen saadaan harjoittelemaan sitä uuden tekemistä, niin yleensä siihen syntyy suhde, alkaa ymmärrystä syntyä siihen, että okei, tämä ei olekaan välttämättä huono asia, tai alkaa muodostua rutiineja sen uuden asian tekemiseen. Ja sitä kautta muodostuu ymmärrys siihen, että okei, että mä ymmärrän, miksi meidän pitää muuttaa meidän tekemistä. Sen tekemisen määrittelyn ja tekemisen muutoksen kautta on helpompi saada niitä asioita muuttumaan kuin se, että vaan viestitään sinnikkäästi siitä, että miksi me nyt halutaan muuttua ja voi kun te vain ymmärtäisitte tämän muutoksen tärkeyden. Daniel Kahneman puhuu tästä kirjassaan Thinking Fast and Slow, tästä systeemi ykkönen ja systeemi kakkonen meidän aivojen toiminnasta. Systeemi ykkösessä asuu kaikki se emootio, kaikki mielihyvä, kipu, ja se on usein se, mikä ajaa meidän järjen yli. Systeemi kakkosessa on se rationaalinen, analyyttinen ajattelu, ja näitä molempia pitää pystyä kutkuttelemaan. Ja nyt sen vision ja tarinan merkitys on sitä, mikä luo sitä suhdetta ihmisillä, sitä emotionaalista suhdetta siihen, että mitä muutosta me tavoitellaan ja miksi. Ja sitten toisaalta, kun me lähdetään tekemään jotain uutta asiaa, mitataan sen tekemisen onnistumista, kommunikoidaan, että mitä me ollaan saatu aikaan ja missä asioissa me on onnistuttu tai missä asioissa ei olla vielä onnistuttu, niin se ruokkii sitä rationaalisempaa lohkoa. Niin molemmat pitää ottaa huomioon siinä, kun lähdetään muutosta johtamaan.
Tähän kaneettiin päätän tämän kulttuurin muutososion. Me syvennytään näihin sitten tarkemmin ensi viikon työpajassa niille, jotka paikalle tulevat. Ja nyt vielä, jos on kysymyksiä esittää, niin tässä kohtaa on siihen vielä mahdollisuus. Voi laittaa chattiin kysymyksiä tulemaan tai sitten ihan huikata ääneen, jos rohkeutta riittää. Ja mä en chattia näe, mutta huikatkaa, jos sinne jotain kommenttia tai kysymystä tulee, niin siinä tapauksessa sitten vastaillaan niihin. Vielä ei näy chatissa mitään. No niin. Tämä oli hyvin niin kuin pintaraapasu hyvin laajaan aiheeseen. Ja syvennymme tosiaan tarkemmin sitten ensi viikolla siihen, että mitä kaikkia työkaluja vaikka siihen muutosjohtamisen näkökulmaan liittyy ja millä tavalla sitten kukin yritys pystyy arjessa lähteä niitä työkaluja hyödyntämään. Voitaisiin jakaa tuossa chatissa nyt teille ilmoittautumislinkki siihen ensi viikon työpajaan. Se tosiaankin tulee jo ensi viikon torstaina. Joo. Jos haluatte jatkaa tämän aiheen parissa vähän syvemmälle, niin tervetuloa mukaan. 30 mahtuu mukaan ja pidetään vähän pienemmälle porukalle, että nyt kannattaa ilmoittautua äkkiä. Suosittelen syventymistä, niin pääsee vähän pidemmälle niihin työkaluihin myös, mitä sitten pystyy myös omassa organisaatiossa hyödyntämään. Ja annan vielä Saijalle kohta tuossa lopussa puheenvuoron. Ehkä semmoinen kysymys loppuun vielä pohdittavaksi, tähän ei tarvitse vastata, mutta mietin vielä, että miten itse voit osaltasi olla rakentamassa sitä kestävän kasvun kulttuuria, liittyykö se oman osaamisen kehittämiseen, liittyykö se, jos olet sellaisessa roolissa, että on oma tiimi johdettavana tai johdat koko yritystä, niin millä tavalla pystyt omalta osaltasi mahdollistamaan sen, että vaikka tämmöinen tiimirajojen yli toteutuva yhteistyö niin kuin pystyy käynnistymään ja miten sille rakennetaan tilaa ja millä tavalla ylipäänsä puhut näistä asioista siellä omassa tiimissä, niin pohdittavaksi tämä teema vielä kotiin. Ja Mika kysyy tuolla chatissa, että saadaanko kalvot? Kyllä saa. Kalvot tulee. Tallenne tulee myös. Ja mä nyt vielä tässä kertaus on opiskelijan äiti ja laitan tuohon nyt on muistutuksen tuosta ensi viikon työpajasta. Ja ehkä nyt tähän loppuun vielä sanon sen, että miksi me oikeastaan tänään puhuttiin tästä teemasta ylipäätään, niin liittyy tietysti siihen, että jos me halutaan lähteä kehittämään meidän liiketoimintaa vaikka nyt sitten kiertotalouden mukaiseksi, niin sehän on tosi iso kulttuurinen muutos myös siellä yrityksessä. Ja se, että meillä on tosi hyviä vaikka uusia palveluinnovaatioita, niin jos me ei saada sitä koko yrityksen porukkaa mukaan tukemaan sitä meidän ajatusta lähtemään mukaan, niin silloin se on aika kivinen tie ja voi päättyä tosi nopeastikin semmoisiin lyhyisiin kokeiluihin. Niin tämä oli tausta sille, että miksi ylipäätään tästä yrityskulttuurista nyt. Ensin puhutaan webinaarissa ja sitten ensi viikolla vielä vähän työstetään aihetta lisää. Hyvä. Kiitos Saija ja toivottavasti nähdään muita linjoilla sitten vielä ensi viikon puolella, niin parin tunnin aikana ehtii sukeltaa vähän syvemmälle näihin teemoihin. Juuri näin. Hei, kiitos kaikille. Kiva, kun olitte mukana. Ja kiitos. Nähdään. Moi. Moikka. Kiitos. Moi moi.